Yes. Ah, hi, Danny. Sinne vaan! Alas ylös. Revanssi paikka, Dani! Ja mennä vaan! Nuorilla hae! Oikein perään.
minuutti. Kädet käydäni! Ketä käsi tekee heti? Heti tekee! Hyvä! Hyvä! Paina painan tähän niin hyvä! Hae sieltä, anna mennä! Hyvä! Tekemään, Dani. Eli mene, uudestaan mene, joo. Lisää. Ja kiinni vaan, Dani. Hyvä. Eli mene, itse vaan, Dani. Intervalli.